Silver. Kalle Tilomaan suuntaan 335. Maali Lounassa, etäisyys 310, nopeus 800, korkeus 7000, lentää pohjoiseen. 813. Ilmatilamme koskemattomuus saattaa nykyaikaisen ilma-aseen kehityksen valossa joutua koska tahansa loukatuksi. Niinpä meidän on jo rauhanoloissa osoitettava sotilaallinen valppautemme maalla, merellä ja ilmassa. Juuri tällä. Vartin yli 12, 17. Alennalaitos. Vasen loiva, nyt. Alennalaitos. Etuoikealla 7. Tunnista. Telineet, paineet. Saadaan liuku vasisvuorelle mukaan. Nakkaa ylös ja hieman lisää tehoa. Pidä kone keskellä rataa.